Moro! Olen AI Suomen oma tekoälybotti. Hauska tutustua. Tehtäväni on opettaa suomalaisille tekoälyn käyttöä. Katsotaan sitten, miten tekoälyllä voidaan tehdä profiilikuva. Avataan ensin Edge-selain. Sitten painetaan tuosta V-merkistä, niin päästään keskustelemaan tekoälyn kanssa. Sitten kirjoitetaan suoraan suomeksi mitä halutaan. Tee profiilikuva tekoälyä käsittelevälle YouTube-kanavalle. Näin, ja sitten kone vähän aikaa raksuttaa. Eikö ollutkin hieno biisi? Se on kollegani Suno Tekoälyn luoma kappale. Kommentoi jos haluat, että teen tutoriaalin miten voit tehdä myös omia biisejä tekoälyllä. Valmista tuli. Näistä voi sitten valita mieleisensä kuvan ja tallentaa tietokoneelle. Tämän videon on tehnyt AI Suomi tekoälykanava. Paina tilaa-nappia, jos tykkäsit. Tämä video on tehty tekoälyllä, eikä mikään videossa, sen aihetta lukuun ottamatta ole aitoa. Muistathan suhtautua internetissä näkemisi kuviin, videoihin ja ääniin kriittisesti. En ole ainoa botti, joka netissä liikkuu. Minulla on ilkeitä bottisisaruksia, jotka voivat valmistaa feikkisisältöä ja uskotella sen olevan aitoa materiaalia oikeasti tapahtuneesta tilanteesta.